Niin, onneksi olkoon. Arkka Oy viettää nyt juhlavuotta. Eli 40 vuotta on täynnä. Joo, meillä on suuri juhlavuosi meneillään tosiaan. Kun mä perustin tämän firman, niin silloin 40 vuotta aikaa. Joo. Mä opiskelin silloin taideteollisessa korkeakoulussa ja kävin tekstiililinjaa. Sitä aikanaan valmistui tekstiilitaiteilija. Mutta silloin viimeinen vuosi, kun oli meneillään, niin siellä tehtiin pukukangas ja puku. Ja mä en löytänyt siihen mieleisiäni nappeja, niin mä menin lautatarhaan, ostin palan lauta ja vestin 5 nappia. Ja en mä olekaan ymmärtänyt siitä, mitä yritys alkaa, mutta ihan siellä korkeakoulussa niin opettajat ja oppilaat tilasivat minulta, että teen mullekin tällaisia nappeja. Niitä tilauksia oli niin paljon, kun mä keväällä valmistuin, että mun on täytyy sen talven aikana niin kuin rekisteröidä se, koska myymälät ja siihen aikaan oli semmoisia kuin ateljeita. Ne ateljeet tilasivat minulta niitä osata laskukirjoittaa, niin täytyy myös rekisteröidä sitten tämä yritys. Joo. Eli sä oot ollut sitten käsistäs kätevä ja siitä sitten... Niin, kyllä, joo. Puukko nyt on pysynyt ja kyllä mä nyt kätevällä kätevä. Että niin kuin tämmöisellä teknisellä puolella ja sitten tekstiili. Mhm. No minkälainen sitten... Tässä alkoi tulla myöhemmin mukaan muita henkilöitä, työntekijöitä tähän yhtiöön ja... Miten se sitten, kun se oli rekisteröity, niin miten se lähti käyntiin, että myytiin siellä pelkästään nappeja vai oliko siellä? Ensin myytiin ihan vaan pelkästään nappeja. Ja mä sain niin paljon nappitilauksia, että keväällä mä avioiduin ja mieheni oli liikealalla. Mutta me oltiin kumpikin ihan köyhiä ja näin päin pois, niin kuin opiskelijat on. Ja meillä oli ainoastaan velkaa yhtään mitään muuta, mutta mieheni ajatteli, että jos hän jättää kuitenkin oman työnsä, koska oli niin paljon niin kuin, tilauksia, niin me ajateltiin, että ei sitä tiedä, vaikka siitä lähtisi leipä. Ja me otettiin sellainen riski, että hän jätti työnsä ja mä en mennyt minnekään tekstiilisuunnittelijaksi, vaan mä aloin todella suunnittelemaan nappien mieheni huolehti kaikista niin kuin myynnistä. Ja sitten me alettiin valmistuttaa niitä, mutta kahdestaan me tehtiin varmaankin 3 ensimmäistä vuotta. Joo. Tahattoman vaatimattomasti. Mä ihan haluan kertoa, kuinka vaatimattomasti alettiin, koska rahahan meillä ei ollut, että meidän piti kaikki se tulo saada sitten napeista elantomme ja vuokrat. Mutta me asuttiin semmoisessa alivuokralaishuoneessa. Meillä oli osuuskeittiön, osuus kylpyhuoneeseen. Ja se oli vain yksi huone. Ja siihen yhteen huoneeseen me sitten saapurin keskelle syntyi vielä ensimmäinen lapsi. Joo. Menot oli siis pieni. Joo. No sitten tuli muitakin tuotteita myöhemmin mukaan. Joo, sitten siitä oli niin lyhyt matka koruihin, mutta se oli kyllä aika niin kuin ennakkoluulotonta tehdä puusta koruja, koska niitä semmoisia ei ollut. Ensin mä tein ihan vähän jakarandasta ja sitten hopeista ja jakarandasta ja tiikistä. Mutta sitten mä huomasin, että tämähän on ihan hölmö, että mä käytän tämmöisiä jalopuita, että mä haluan käyttää suomalaisia materiaaleja. Niin mä siirryin sitten mäntyyn ja koivuun. Mutta koska ne on niin värittömiä, niin sitten mä siellä omassa pienessä keittiössä kehitin värjäyssysteemiä näiltä kotimaisille puolille. Tämä on ihan 40 vuotta on jatkettu, mutta tämä on koko ajan laajentunut vaan. Tämä yritys ja nyt on kaikkia, se yhdessä vaiheessa tuli nämä lelut mukaan. Vuonna 1938. Eli lasten syntymäaikoihin. Joo, kyllä. Lasten. Joo, niin. Kolmannen tyttären syntymävuonna alettiin valmistaa leluja. Ja sitä ennen jo valmistettiin se johtui... Tai mä aloin suunnitella noita lahjatavaroita, kynttiläjalkoja ja puulaatteisia. Ja kyllä meillä oli myös rautatuotteita, eli oli rautaisia kynttelikköjä ja
Ja me siitäkin jonkun verran. Me olimme saaneet tuota vuokrata myymälän tuolta Boulevardilta. Ja sitä ennen pienen nappikaupan jo vuonna 59 tuota Pasasista. Ja Boulevardilta vähän isompi myymälä. Niin napit ei täyttänyt enää sitä myymälää, niin mulla tuli tilaisuus tehdä pikkusen isompia tuotteita. Joo, ja Boulevardilla on vieläkin se. Niin, Boulevardilla on edelleenkin se myymälä. Elikkä sä halusit pysyä tämmöisissä kotimaisissa materiaaleissa, tai siis siirtyä nimenomaan niihin? Se selvisi mulle aika äkkiä, että pitää tehdä suomalaista materiaalista, suunnittelijako me suomalaiset. Joo. Tosiaan nykyään melkein, tai oikeastaan ei ehkä enää, mutta esimerkiksi mun syntymäaikoihin, niin mulla oli ensimmäisenä leikkikaluina melkein aarikan joku puinen vedettävä koira tai joku tällainen. Aiku kiva kuulla. Onks sä itse lapsena, niin onks sun vanhempas tehnyt niille sulle leluja? On. Isä, ensin mun vanhemmat oli maanviljelijöitä, mutta isä oli sinne just tavattoman kätevä puutyömies. Niin kuin se maanviljelijät onkin, niillä on oma verstas, ne tekee kaikkea. Ja isä teki ihan ne keinuhevosia. Ja just tämmöisiltä vedettäviä leluja. Eihän siihen aikaan ostettu ensimmäistäkään lelua. Niin. Tämmöisen maanviljelijätaloon. Teikö sä itse jotain? Itse mä oon kyllä. Muuta kuin semmoisia käpyleluja, mutta siis sitten lapsena ollessa. En mä niin kuin mitään muuta tehnyt, kuin semmoisia tehtiin. Semmoisia tehtiin aika paljon kuin räsynukkeja. Eli taloissa oli aina tilkkuja, koska kudottiin kankaita. Ja sitten ja ommeltiin itse vaatteet, niin talossa oli paljon tilkkuja. Niin tilkuilla leikittiin ja niistä tehtiin kaikenlaista. Joo. Ja tosiaan käpyeläimiä. Ettei sulla sellaisia, että saisit esimerkiksi sun isäs tekemään lelun, niin saisit myöhemmin tehnyt sen? Ei. Suunnitella, että ne on kaikki sitten myöhemmin suunniteltu. Kyllä ne on kaikki myöhemmin. Ei, mä enää huomaan tämmöisillä nuoremmilla lapsilla, että niillä on jotain puuleluja, niillä on jotain sotaleluja tai varpeja. Että mistä se on kiinni, että nykyään ei niin kuin enää... Nämä on kalliimpiakin nämä puulelut. Puulelut, no, niitä ei saa siltä ole niin kätevästi tehtyä kuin muovista enempää. Että ne on aina kalliimpia. Mm. Kyllä nykyäänkin puuleluilla kyllä leikitään, mutta kyllä se saattaa olla varmaankin ihan totta, että varsinkin poikalapsilla on näitä sotaleluja ja tyttölapsilla varveja. Mutta se saattaa olla oikein, että niitä annetaan enemmän lahjoiksi. Ja just niin kuin vauvoille, me olemme aika lailla keskittyneet just pienten lasten leluihin. Pavoille. Ne kestää. Joo. Ja sitten puutaalta vaan hyvä pureksia. Niin se on hyvä purulelu. Ja sitten hyvin monet tykkää, että se on tavattoman tärkeää lapselle, että saa oikeata puuta käteen. Tämmöistä, joka aitoa materiaalia koskettaa. Ja siinä puussa on aina niin kuin puun ominaispaino, että niin kuin muovitavara, se saattaa olla usein tavattoman suuri. Se ei niinku paina mitään. Että semmoista todehtia ja muuta. Niin. Että se on aina hyvä oppia tuntemaan jonkun materiaalin ominaispainoakin noin tunnustelmalla ja koskettaa puuta. Niin. Ja näähän on taidetta nää lelut. Mm-hmm. Sä oot Arka Oyn taiteellinen johtaja, niin sä ainakin tässä käytät sitä titteliä, jossa on koko Arka Oyn pystyssä pitävä voima. Mitä sun toimeenkuvaas nykyään kuuluu? Mun toimeenkuva on yhtään muuttunut. Et se on hyvin samanlaista kuin ennenkin. Että mä edelleen suunnittelen varmaan suurimman osan meidän tuotteista. Nykyään meillä on suunnittelen ollut jo 6 vuotta mun yksi tyttäristä, Pauliina Arka. Ja nyt kun meillä oli on tämä 40-vuotisjuhla meneillään, niin ja meillä oli näyttely tuolla museossa, niin sinne mä olin kutsunut 4 nuorta suunnittelijaa.
Mutta mun toimenkuva on sellaista, että mä huolehdin, minkälainen mallisto meille tulee. Ja suunnitellaan Pauliinan kanssa niin kuin 3 korumallistoa vuodessa ja 3 lahjatavaramallistoa. Ja meillä on aika paljon esineitä, että se on aika suuri työ. Mm. Ja sitten kyllä mä otan osa tietysti omistajana ja tämmöisenä taiteellisena johtajana niin kaiken maailman hallinnollisiin kokouksiin ja monenlaisiin kokouksiin. Kyllä mun työni käsittää niin aika paljon. Se on ehkä muuttunut tässä 40 vuoden aikana, että sä oot enemmän näissä hallinnollisissa. Eihän sitä nappikauppia aina sillä lailla ollut tämmöisiä. Ei. Eikä varsinkaan jos yksin. Ei, niin silloin ei ollut kerta kaikkia tämmöisiä kokouksia, mitä sitä yksin tai kaksi mitä kokouksia pitää. Että kyllä se on niin kuin tietysti muuttunut tässä vuosien aikana. Ja kiirettä on tullut ehkä enemmän. Täytyy sanoa, että kyllä tämmöisenä yrittäjänä on aina paljon työtä. Mutta ei ainakaan helpottunut, ei ole mikään ei asia. Ei mikään asia. Voisi ajatella, että menee vanhalla rutiinilla. Että siitä ei. Työtä on hirveästi. Mutta miten sä itse sitten veistät jonkun mallikappaleenkin jostain? Nykyään mä en kyllä niin kuin ihan fyysisesti tee sitä itse. Jonkun korun saatan tehdä ihan itse. Että mä vaan niinku sen piirrän tai vaan piirrän sen paperille ja mulla on prototyypit tekijä, kuka sen tekee. Joo. No sä suunnittelet kuitenkin niin Pauliinan kanssa. Kyllä, kyllä. Musta suunnittelu on hirveän hauskaa. Ja yksi tämmönen meidän menestymisen ehtoja, tai miten mä nyt sanoisin, on se, että mä oon ollut aina innostunut. Ja mä tykkään työtä. Mä tykkään just tästä työstä. Niin. On ilo tehdä. No onko ihmisten tämmöisten taideesineisiin kohdistuva maku muuttunut tässä vuosien varrella? Ostaako ne erilaisia esineitä, mitä niin kuin ennen? Kuvittelen, että tässä on ollut hirveän erilaisia aikaa niin kuin taloudellisestikin. Kun 50-luvulla aloitettiin, niin se oli vielä aika lailla pohjalla. Kun se on noussut ja sitten taas on niin sanottu lama, niin onko se muuttunut tällään, että se ei tietenkään makua kysy sen, mutta se on taas sitten rahallisesta asiaa. Mutta onko maku muuttunut? Kyllä, tietysti makukin on muuttunut. Mä luulen, että silloin aikaisempina aikoina tehtiin tavattoman yksinkertaisia, puhdaslinjaisia tuotteita, että nykyään tykätään jo Suomessakin enemmän jostakin kolisteellisesta asiasta. Niin. Lama on näkynyt kyllä sillä tavalla tuotteissa, että ennen lamaa ostettiin aika arvokkaita esineitä niin kuin lahjaksi toinen toisille. Nykyään annetaan aika pieniä lahjoja. Niin. Mutta aika lailla ostetaan lahjoiksi. Kyllä. Ja kuinka paljon ostetaan niin kuin omaan kotiin? Tai voiko sitä tietää käymään? Sitä mä en taida tietää. Niin. Mutta ilmeisesti, tai sitä on hirveän suosittu tämmönen lahjatavara ostaa. On. Mutta sitten taas toisaalta, niin kuin, mä en taida tietääkään mikä meitä Kangasalla lähin Aarikan kauppa on. Se on varmaan Tampereella Aarikan myymälä. Joo. Mutta se on tietysti, että niitä ei joka paikassa saa. Joo. Tampereella on Aarikan myymälä. Mutta tietysti niin kuin joulun alussa viikot ja sitten tällaiset, niin ehkä joulu on siinä lähimpänä, niin silloin menee eniten. Ehdottomasti. Joulu on meille tavattoman suuri sesonki. Että tämmöisiä koruja ja lahjatavaroita, niitä ostetaan joululahjoiksi. Mutta sitten me valmistamme myös joulu. Entä sitten jos joku toinen saa jonkun idean ja kertoo siitä sulle, niin toteutatko sä sen tai? Kyllä, mä saatan toteuttaa, jos mä niin innostun siihen ja huomaan, että se on
hyvä ajatus. Kyllä. Ja nyt tosiaan kaksi suunnittelijaa teillä. Joo, vakituisesti. Tämä kuitenkin Aarikan suunnittelemia kaikki. Joo, paitsi nyt juhlavuoteen suunnitteli tällaiset henkilöt kuin Tuula Falk teki meille muutaman puulahjaesineen. Esimerkiksi kooli ja yksi tällöin ja kynttilä. Sitten Markku Salo suunnitteli meille peltieläimiä. Markku Salo on lasisuunnittelija. Ja sitten Jukka Rintala teki meille UK-kokoelman ja samoin Ain Fave. Tekivät nyt ja varmaan taas tekevät joskus, kun joskus jatkavat taas sitä suunnittelua. He tekivät tälle vuodelle pienet kokoelmat. Sitten sä oot ollut muissakin tämmöisissä isommissa yhtiöissä. Oliko se Iittalan lasitehtaalla? Eikö mä Humppilan lasitehtaalla mä suunnittelin yhteen aikaan 70-luvulla. Eli oliko nekin sitten niin kuin kuitenkin kulki Aarikan nimellä? Niin, että suunnittelija olin minä, mutta Humppilan itse markkinoi. Musta oli hirveän hauska suunnitella lasitehtaalla. Niin, se on kanssa ollut semmoinen materiaali. Joo. Se yleensä niin kuin virkistää aivoja, kun vähän ajattelee vähän muitakin asioita. Niin. Muutakin materiaalia, se on aika näyttää, että on niin kuin virkistävää tehdä jotain. Joo. Onko muita tällaisia? Ja Euran paperille mä oon suunnitellut paperia joskus. Ja Tampelalle kertotekstiiliä. Selvä, kiitos. Kiitoksia.